Ystävät, 10 vuotta sitten tämä joulurauha julistettiin ensimmäistä kertaa ja äsken 10 minuuttia sitten, kun olin valmistautumassa tähän, niin ajattelin, että jos tänään vain 100 ihmistä saapuu paikalle, niin tämä on sitten viimeinen kerta. Mutta teitä on yli 100, eli tämä perinne tulee ansiostanne jatkumaan. Öitä on monta, mutta joulu on vain kerran vuodessa, ja sen tähden iloitkaamme nyt. Iloitse sinä jouluhuone, iloitse koko Israelin maa. Tänä yönä tällä hetkellä on tapahtunut suuri ihme Babylonin kaupungissa. Näin sanaili Juhani Aleksis Kiven 7 veljeksessä. On ilon aika, tai ainakin pitäisi olla. Minkälainen on joulumielemme näin paikoitellen hyvinkin loskaisena jouluaattona? Kiinalainen kirjailija Lin Yutang ei kristittynäkin koki joulun kauneuden. Hän kuvaili: minusta kannattaa tuntea joulumieltä, vaikka olisikin menettänyt uskonsa itämaiden tietäjiin ja keskiyön enkelikuoroon. Itse asiassa joulu on minusta länsimaisen sivistyksen kauneimpia tapoja. Siitä ilmenee kunnioitus lasta kohtaan lapsena. Ja se on minusta aivan yhtä kaunista kuin kiinalaisten vanhuudelle osoittama kunnioitus. Ja yhtä kirkkaan kauniina joulun koki oma Frans Emil Sillanpäämme. Menen sisälle ja luen vanhasta kirjasta joululuvun. On ihmeellistä, ettei mielikuvituksen ole ollenkaan vaikeata nähdä Betlehemin kedolla paimenia tänä kirkkaana kylmänä talviyönä. Aivan riidattomasti on myös Jumalalla nyt kunnia korkeudessa. Maassa on rauha, enkä minä tunne pahaa tahtoa ketään kohtaan. En voi kuvitella kenenkään kuolevan tällä hetkellä, mutta aikaisemmin kuolleet olen näkevinäni elävinä kuudan kirkkaina jossain. Näemmekö ja koemmeko me tämän joulu 2013 yhtä kauniina kuin edellä siteeratut herrat? Itse olen hyvin huojentunut, että tämä vuosi alkaa olla päätöksessään. Seurakunnan osalta olemme taloushallinnossa olleet tämän vuoden kirkon palveluskeskuksen eli KIPAn palvelusten piirissä. Tämä uudistus on Varkauden seurakunnalle ollut varsin kallis ja kaiken lisäksi se on tuottanut paljon lisätöitä meille viranhaltijoille. Ja sen ohella se on myös kankea ja hyvin hidas ja välillä hommat ovat olleet täysin jumissa. Muuta valittamista en siitä sitten keksikään. Kesän alussa jouduimme rippikoulutyössä kokemaan vaikeita hetkiä Puurtilan seurakuntakodin käyttökieltoon jouduttua. Kesän leireille jouduimme häthätää etsimään aivan uudet leiripaikat. Nopeilla hallinnollisilla päätöksillä saimme kuitenkin korjaustyöt viivytyksittä käyntiin. Ja niinpä jo marraskuun lopulla saneeraustyöt olivat valmiit ja seurakuntakoti taas käyttökunnossa. Loppuvuodesta olemme kaikki joutuneet läpielämään monta myrskyä. Einon, Oskarin, Seijan ja Raakkelin riehumisen muistamme. Jo Eino aiheutti paljon tuhoa, muun muassa raastoi 1000 päreiksi meikäläisen pressuautotalliin. Toisenlaistakin myrskyä tai ainakin tuiverrusta on ollut. Esimerkiksi seurakunnan vuoden 2014 talousarvion laadinnassa. Säästöliekillä saamme elää, mutta toistaiseksi olemme vielä pahimman pystyneet välttämään, eli irtisanomiset. Valoakin on sen vastapainona pilkahdellut. Pukkilan kunnan esimerkin innoittamana on seurakunnankin kolehtihaavista jo kertaalleen löytynyt lottokupon.
Tosin Tuoruponki oli jo edellisillan satoa eikä siinä voittoa ollut. Mutta kelpasihan ne numerot näin adventtiaikaan virsitaululle. Adventtivirret kun sattuvat olemaan siellä virsikirjan alussa. Tämä adventtiaika alkaa olla päätöksessään, alkaa joulun aika. Joulu, jolloin olemme kaikki oikeutettuja, lähestulkoon velvoitettuja etsimään ja myös suostumaan sydämessämme joulurauhaan. Rauhoittakoon vaikkapa joulun kynttilät kääntämään persoonamme pimeät puolemme poispäin kanssaihmisistämme tukahduttamalla, alas painamalla. Näin Jumalan meihin sytyttämä kynttilä pääsisi loistamaan, johtaen siihen, että Jumalan valo ja ihmisten valo yhtyvät. Ja kun ne yhtyvät, pimeys väistyy ja maailmassa valo voittaa. Näillä sanoilla huomenna, jos Luoja suo meinois olla meidän Herra ja Vapahtaja syntymisen juhlapäivä. Sepä se on niin semmonen juhla, jotta nyt ilminierattaan niin ihan yleinen jouluraaha. Ja tämä tarkoittaa sitä, että itse kunni passois nyt asettaa tuo alolleensa ja heritä turheen mökkäästämästä ja rötkyilemästä ja miettiä vähän vakavempia asioita. Jos joku tätä jouluraahoa ihan ehoen taho häärehtöä taikka ruppee riähkäilemään, eli tyhjää ökkee pitämään, pitää sitä rankasta kovimman jälkeen. Ja siinä ei katsota mitään helpotukseksi, että siihen kahtoen. Ihan viime lopuksi otetaan koko kaupungin väelle oikein lupsakkoa ja iloista joulua. Ja tähän jouluun heittäydymme tutulla virrellä, maa on niin kaunis.
No niin, hyvää joulua kaikille ja iloitkaamme vapahtajamme syntymäpäiväjuhlasta ja myös tänään kahden kuuluisan suomalaisen juhlasta, Tarja Halosen ja Timo Jutilan.